Mä oon pahis! Hallo? Ai on nyt ruoka vai? Santeri, kamera käy! Joo, mä tuun parin tunnin päästä. Mäkin on pahis. Mäkin oon pahis! Siis mitä? Pahikset 3! Ui, mun kännykkä meni rikki. Äiti, onks jotain kukuittia vielä tallella? Mä oon pahis! Mä hyppään tosta alas! Tällainen 5 metrin pudotus varmaan. Ihan kauhea sais. Mä tajan pysyä ihan kiinni. Fuck! Kaikki rahat tänne.